tuntuu ainakin vähän, että... Mitä täällä touhutaan? Mä mainittein sitten tuon sun sen kanavan. Mikä se oli? Finlow Audio. Kyllä, elikkä Finlow Audio. Semmonen YouTubessa. Niin löytää tää auto. Tuo hienosti laittu nämä. Onko mistä tuo sukkaa niinku hommattu? Onko sä eBaystä justiin? Mulla on samanlaista ollut justiin, niin se oli eBaystä kanssa. Kyllä. Onko hyvin toiminut tarampsi? No on tosi hyviä noita tarampsit kyllä, mutta mä ammasin itse sen Sound Digitalin nyt. Sen pitäisi olla tehokkaampi, mutta en tiedä sitten. Osa miten nää? Niin on kiertangoilla vaan. Eikö tärise yli? Se tuo ylimmäinen tärise. Joo, ihan varmasti. Mutta en mä tiedä haittaako se kumminkaan, kun eihän tää nyt ole periaatteessa kumminkaan kotelos kiinni. Niin. Kyllä. Tuo on kyllä ihan erinäköinen tää auto nyt, kun mikä tää oli silloin kun viimeksi on nähnyt, niin... Onhan tää nyt paljon hienomman näköinen. Mikä GoPro sulla on? Hero Vita. Joo, mullakin oli se, niin pitää sen kutosen hommata tota, kun kerkiää. Mikä tässä on pintana oikein? Niin tässä on joku kangas vaan. Se on tota nukka. Onko se nukannut tuo ite vai? Kyllä. Joo, minkä liima sä otat tuohon alle? Mä vedin niin, että tota... Hartsia. Niin hartsille siihen. Juuri vähän omalla patentilla menin. Kyllä. On kyllä hienon näköinen. Vielä kun saisi vähän jatkoa tonne päin, niin... Kyllä. Mitäs täällä on? MDS Predator. Kyllä. Aika pienen näköinen tää tässä. Tämä tila. On kyllä härskin näköinen. No soitatko sä mulle vähän tätä? Semmonen peli. Pay my bills, I'm moving and I'm turkin' it. I be in the street on my hustle cause I'm working it. Hit me on my cell phone, yep, I be serving it. I got what you need if you looking for the now. Hienosti. Ihan eri lailla kuin ennen. Ihan eri lailla. Niinku ihan älyttömästi tujumin tulee tuo noin. Siis niinku ihan niinku eri lailla. Onks sä mistä hommannut tän nahan muuta? Se oli tota Tampereen se joku ikään. Se on se vaahtomuovi. Joo, justiin se. Mäkin oon nähnyt tää justiin. Ei se on myytävänä ollut siellä. Niin justiin tää samaa. Niin... Se on justiin tää samaa. Kyllä. Ja tulee kyllä niinku ihan eri lailla nyt kuin mitä viimeksi tuli. Eihän ne ole lämmennyt yhtään. Oletko sä soittaa nytkään ollenkaan? Paljon soittaa. Miten matalaa tästä tulee? Varmaan aika matala. 2, 5. Joo. Kyllä nyt 2, 3. Joo. Thank you.
haisee. No, se on ihan normaalia. Tämä patsa tykkää lämmetä. Muut ei tykkää. Muut ei kyllä lämmetä. Ai joo. Mikä tässä on? Miten nuo on kytketty? Onko nuo... Kela tarjaa ja paasat rinta vai mitenkä? Rinnan, ne on kytketty. On Kelakin rinnasti vai miten, mikä, millä kelaa nuo on? Kakkosen kelaa. Joo, joo, kyllä. Tuleeko tästä korkeat ollenkaan? Waterkuttina. Oli jo kalliit. 10 kappale. Nää ei ollu kalliit ollee. No. On sopiva hinta. Joo. Ja nuo on ihan hyvä kyllä olla tommoset. Ja nuo on nätin näköiset. Hyvin tulee kyllä olet auki. Ainakin mun mielestä. Yllättävänkin hyvin tuli. Kyllä jos on matala oikein se on auto, niin oikein, ei oikein saa mitenkään niin korkea. Sillä passoo. Ai Dark Horse. Mikä versio tää on? Korkeakin ihan tulee. Mitä hetkiä tuo oli? 40. Joo, kyllä. Tekään nuo niinku ihan tulee, nuo korkeakin. Tekään oikein niinku, vähän niinku puristaa täältä jo. Kyllä, ihan niinku. Tai niinku selkeästi paremmin soi kuin mitä viimeksi silloin siellä Koskenkorvalla. Missä se oli silloin, kun oli viimeksi kyvissä? Niin ihan eri lailla tulee. Minkä verran tuossa on litroja nyt? Tuo takana oli muu 300 ja tässä on kuin 400. Niin ja tässä on kuitenkin niin paljon litroja. Joo, mä ajattelin, että se olisi vähemmän ollut. No tässä on kyllä hyvin tilaa justiin, kun se on niin sen muoteen takaa tää auto. Niin... Pitääkö se laittaa auki? No, laita. Thank you.
ne kattoo ainakin vähän, että... Mitä täällä on touhuta? No vähän vaan. Kärsikö soittaa vielä jotakin? Ihan varmasti visivaari tuu. No niin, katto siihen malliin. Mitä täällä touhutaan? Ei tässä kukaan tulikin laittaa, kun tässä on soittanut. Ei koskaan. Soittanut aika paljon tässä. Tää on oikeastaan ainut paikka, missä seinällä niin voi soittaa tämä, ettei tuu valitus. Juu, mäkin on tässä viime kesänä soittamaan. Siis tulee saman tien valitus. Se on ihan varma juttu, että... When she give a nigga head, cause she said that she's trying to watch a calories. Lähti pois. Kyllä, varmaan alkaa lämpimään vähän jo. Oho! Kyllä. Miten voi näin sitten huonempaa? Oho, mikäs tuo lämpöä tuo yksi noin paljon? Niin, tämä on ihmetellä. Mites tota, tää mun puolesta tämä yksi? Lämpö sekin samalla lailla. Ei se niin paljon. Siis nää alueelivat on ihan kylmiä. Mm. Mikä ihme siinä voi olla? Siis nämä on aika lailla samat. No, tämä on ihan tuo. Se on kuumin tuo yksi, en tiedä minkä takia. Kyllä. Semmosta. Haluatko sä kuulla mullakin vähän Dark Horse? No, siinä on kolme passoa vaan, mutta voimme ne vähän soittaa. Let's rage!
kärvä. Mä ei oikein tykkää matalista, kun mulla on tossa 130 litraa tossa kotelossa. Joo. Mieti 130 litraa. Se on ihan älyttömän pieni, 3-15 tuumaselle. Kyllä. Ja semmoista nyt tällä kertaa.